Helvaa, kaikki näyttää toista erppää tänään patajalle lisää Motimaa Prisonia osa 11, vai onko tää osa 11, mä en ihan varma, on tää vissi, tää on osa 10, vissi tää on osa 11, mut joo, heti alkuun tää Elkku PVPVP haluu donaa meille kuulemma, niin mennään tänne näin, hänellä on kuulemma jotain donattavaa, hei, tuu tänne, äijä, noni, jes, tosiaan, tää haluu donaa mulle, hei, pois, Valle, hyvä, noni, jes. Nyt tää donaa mulle. Ja tosiaan, jos tykkäät tästä videosta, niin painakin tykkänappulaa, koitetaan saada vaikka 500 miljoonaa tykkäystä. En mä tiedä. Koitetaan saada vaikka 100 tykkäystä taas, ja näin. Heitään nää buukit sieltä takas, mä en tehnyt buukeja, mitä mun pitää nää muut. mä sanon sille, tyy. Heitään nää hei! Come on! Joku saa sit nää buukit, joka haluaa, joten. Joo. Mä otan tän pikin mieleen, tän Umbrekin 3 pikin, ja nyt lähdetään tonne vankilan ulkopuolelle. Itseasiassa ei lähdetä vielä, tehdään ensin toi musta pussi, koska mehän ollaan hankittu musta pussia tässä off-camillä, niin mennään puhun roudalle ja katsotaan miten tää menee, koska sehän halusi meillä musta pussia. Ja me saadaan tehty tää story mode jälleen kerran vähän eteenpäin. Ja mä veikkaan, että tästä videosta ei ehkä tule niin pitkä kuin viime videosta, mutta katsotaan paljon kuinka pitkä tästä tulee. Tästä saattaa tulla aika lyhyt video, mä en tiedä, että tässä saattaa tulla myös pitkä video. Mä en oo yhtään varma mitä tehtäviä tässä on, että pitääks mun hirveesti grindata tai tälleen, että tulee se sitten lyhyt vai pitkä video, mut joo, katsotaan mitä sillä on, seuraava asia, hienoa, muistata riittää, nyt ei muuta kuin kynä heilumaan, jep, onnea siihen, todellakin, onnea routapakkarinne siihen, hei tää on kokko pvp, moro kokko pvp, vois mennä nyt takaisin Sepon puheelle, okei, elikkä, juu, me voidaan mennä nyt Sepon puheelle, onks tää mitään muuta, kai me sit päästään tää noin Sepon puheelle nytten. Ja näin, joten mennään nyt, lähdetään taas, itseasiassa, oho, meidän kengät hajos. Vai heitin mä ne vahingossa jonnekin. Mulle ei mitään hajoa. Itseasiassa mä taisin heittää ne mun tonne selliin, joten mä haen ne siitä, ja sitten tää näin, mä palaan takaisin, ja joo. Mä, itseasiassa en mä taida. No, mä palaan sit, kun me ollaan siellä kylässä, mä menen tästä näin, koska ihan turhaan mä kuvaan tätä taas, kun me juostaan. Mut joo, mä palaan sit, kun me ollaan kylässä, nähdään kohta muodo. Okei, mä oon nyt täällä kylässä. Meidän pitää puhua Pekka Pakariselle ja katsoa, että mitä sillä on meille asiaa. Ja joo, hei jonkun miekkaa tossa, ei saa haittaa, joku otti sen. Okei, isot, ei ku A, hei saitko avaimen? Ei ku A, en saanut, se halusi vielä miettiä tätä diiliä vielä, okei. Okei, no ehkä saamme Sepän tekemään avaimen, annetaan hänen miettiä. Okei. Totta, mä voisin mennä vankilaan ja vain yksinkertaisesti kärsiä. Hei, en mä haluu. Okei, meidän piti mennä Pekka Pakarisen juttu sille vai? Mä oon aika confused. Heimon kaksi, missä on Heimo? Missä on Heimo? Meidän pitäisi tehdä kai Heimon kaksi ekaa tehtävää. Joten mennään tekemään ne. Mä oon aika confused nyt. Mistä täällä on Heimo? Mä en oo, mun ei mitään hajua. Tässä on Heimo haluava. Okei, en tän kaksi ekaa tehtävä. Haluan puuta. 1000 pölkkyä ja tahtoisin 1000 nahkaa. Okei. Mä en oo varma. Meidän pitää varmaan noi tehdä. Joten tässä voi mennä aika todella kauan aikaa, että me saadaan noi tehtyä. Koska mulla ei mitään hajua, että tämmönen, mitä meidän pitäisi sitten tehdä. Joten, joo. Mä luulen, että tämmönen, me sit aletaan grindaamaan, en mä tiedä. Koska siis meidän pitää tehdä tän kaksi ekaa tehtyä, ne on ihan sikahankalia tehtäviä. Yksi on, että se haluu 1000 pölkkyä. Mä en tiedä, onks se niinku raakapuuta vai onko se niinku mitä puuta. Mun ja toinen tehtävä on sitten noin nahkatehtävä. Joten mä luulen, että speed uppeilla, kun mä hakkaan lehmiä. Mä sanon Elkulle, että mä palaan takaisin kylään. Palaan takaisin, ei kylään, vaan mikä se on, vankilaan. Joo, eli mä menen hubiin ja sitten mä palaan takaisin vankilaan. Elikkä, joo. Tosiaan, nyt me ollaan tässä hakkaa lehmiä. Koska ei meillä mitään muutakaan nyt ole, joten mä teen tästä varmaan speed upin, kun mä hakkaan näitä lehmiä. Joten joo, mennään sitten kohta, mä juoksen nopea sinne vielä. Ja joo. Jos ette ole vielä tykännyt, niin painatko se tykkään nappula, koidaan saada tälläkin vielä 100 tykkäystä. Ja toi on nyt aika harmillista, että meidän pitää 1000 nahkaa hakata. Se on niinku ihan hirveen kauan menee aikaa sellaiseen. Joten mä alan sitten hakkaamaan näitä, ei sille voi mitään ja tälleen. Joten joo, mä hakkaan näitä, nähdään ihan kohta. Moro. Okei, elikkä tää noin, mä sain tässä jonkun verran nahkaa, tässä nyt menee aika kauan, mä en nyt viilapanna, mä skippasin suoraan, mutta tää X-Rectouch X hankkii mulle näitä nahkoja sillä aikaa, kun mä menen tekemään muita tehtäviä, eli kiitti sulle ihan sairaasti, ja joo, tosiaan,
Me voidaan mennä vaikka, itse asiassa mä en tiedä tarkoittiko se sitä, että pitääkö saada lankkuja vai pitääkö saada puuta, mutta mä voisin hakata tää noin, mä varmaan hakkaan tää noin ihan niinku raakapuuta. Tai se sanon kyllä pölkkyjä, mä en tiedä, pölkyt tarkoittaa näitä kai. Mä voisin katsoa nopea netistä, ei se kyllä lankkuja joka mun mielestä tarkoita. Joten joo, mä hakkaan tässä näitä, joten joo, mä taas varmaan tuun pakasin, kun mä oon hakannut tästä näin jonkun verran näitä ja tälleen. Joten joo, mä palaan ihan kohta, kun mä oon hakannut näitä puita tässä näin ihan tai sikana. Joten joo, nähdään ihan kohta, moro! Okei, nyt on tosiaan seuraava päivä. Meillä meni tuossa hakata noita lehmän nahkoja ihan sairas. Mä oon tämmönen teltsoneen tyyppi, joten jos mun ääni kuulostaa erilaisen, niin nyt on seuraava päivä tosiaan. Ja tälleen. Joten joo, me hakattiin kaikki nää, tai tää hakkas mulle ihan sairas, tää teltsoneen hakkas mulle letterit. Jotkut muutkin lahjoitteli näitä mulle. Mut meillä on 1000 letteriä, meillä on 1000 puuta. Me saadaan tehty noita tehtyä, joten ihan mahtavaa. Ja tälleen. Ja katsotaan, mitä siitä seuraavaksi pitää tehdä. Joten joo, toivottavasti me päästään taas eteenpäin tästä story mode, joka on ihan hype juttu, joten ihan mahti juttu. Hei, hei mun haluava. Ensimmäinen tehtävä, haluan puuta tonni, ja toinen tehtävä, me saatiin siitäkin se 5 tonnia, että GG, me saatiin ne tehtyä, ja 14 tonnia rahaa. Delta pystyy ja sitten joku muu pystyyn, eli me saadaan sen nahkalla sen delta pystyyn. Katsotaan mitä sitten pitää tehdä. Elikkä, hei, saitko avaimen? En saanut, se haluaisin miettiä tää diiliä vielä. Nää on vanhoja tekstejä. Koskaan tulee ne uudet tekstit? Tässä menee varmaan ihan kauheasti aikaa, että tulee ne. Okei, no ehkä saamme Sepän tekemään avaimen. Annetaan hänelle miettiä. Itse asiassa tässä ei tule hirveästi tekstiä. Totta, mä voisin mennä vankilaan yksinkertaisesti vai tuomion loppuun, enkä riskaraisi itseäni tämmöisen huonon kyhäelmäsuunnitelmalla. Okei. Odotella siis voisi tehdä himon 2 ensimmäistä tehtävää. Mä oon tehnyt ne jo. Mitä sitten? Kerros mulle, mitä mun pitäisi tehdä. Dude. Pekka, eikö sulla mitään muuta? Mä tein ne 2 tehtävää. Mä annan konfuset taas. Okei. Okay. Ei mitään. Se ei sanonut mitään. Joten katsotaan, jos se sanoisi nyt. Hei, hei, saat kaavaimen. En saa, mutta haluaisin miettiä tää diiliä. Täällä ei oo niinku mitään uutta. Onks tää story mode tässä? Mä en oo varma, mut okei. Okay. Story mode complete, maybe. Okei, okay, eli mä vissin sitten komplettisin sen story mode. Vähän kyselin Discordissa, niin jotkut oli sanoo, että se loppui siihen. Kimik sanoi, että resettaa sun story mode. Mä resettasin mun story mode ihan kokonaan. Mä tein sen ne uudelleen. Siis siinä ei resettaa mitkään tehtävät tai mitään. Sun pitää vaan puhua kaikille tyypille tälleen. Joten joo, se ei vieläkään toiminut. Mä vissin sitten komplettasin koko tän story modin. Eli aika hype. Ei siinä mitään, mut en mä varmaan muuta tähän videon keksi, tähän loppuvideon, kun että lähdetään mainaa, mihinkään mä laitoin mun pikin, tänne mä laitoin sen, okei. Okay. Lähdetään mainailemaan tonne noin mainiin tässä loppujaksoksi, jos me saatais tavaraa lisää, heitään nämä muut tavarat tänne. Voitais myydä tuo Ironiakin pois, meillä on niin paljon tuota Ironia, jätään toi tonne noin, ja joo. Mä luulen, että mä lähdetään sit mainailemaan, ja joo, mennään mainaa, mä vielä voisin kävellä sen. Nyt, jos et ole vielä tykännyt, paina tykkäysnappulaa, koitetaan saada se. Paljonko me koitetaan saada joku tavoite tähän näin. Koitetaan saada vaikka se 100 tykkäystä taas. Olisiko se mitään, en mä tiedä. Mutta paljon meillä on rahaa muuten. Meillä on 13 tonnia 500, eli paljon me tarvitaan rankappia 32 tonnia. Mä en usko, että me saadaan tässä episodissa. Mutta lähdetään mainaan, mulla ei nyt mitään muutakaan, joten mä sit speedappailen tästä näin. Ja mä varmaan speedappailen tästä, no, tästä näin jo, ja mä sit speedupista juoksen, että joo. Mä speedappailen, nähdään kohta, moro.
Okei, mun on nyt invitoinut, että mennään hubiin, koska me päästään täältä paljon nopeammin kuin täältä, jos minerissa tuosta etsittäisiin tie ulos, joten päästään täältä paljon nopeammin myymään nää. Ja tosiaan mun mielestä invin täyteen lapislasuli, tässä pitäisi saada sen 6 tonnia, jos mä oikein muistan, eli paljon meillä on rahaa. Ne on 13 tonni 590, eli jos meillä käy hyvä tuuri, me saadaan melkein 20 tonnia tää meidän rahatilanne. Mutta joo, katsotaan paljon me saadaan näistä, myydään kaikki nää. Ja nyt me myytiin kaikki. 19 tonnia 734, eli todella paljon. Ja mä haluaisin vielä mennä tekemään yhden tehtävän tässä loppuun. Siihen mä tarviin clownfishin ja pallokalan. Jotkut tietää varmaan mikä se tehtävä on, mutta jos tiedätte, niin aika nice. Okei, eli mennään tekemään se tehtävä tälleen ja tää noin. Täällä on tämmönen tyyppi Kalle Kalmari, jolle me voidaan tehdä tää tehtävä. Täällä on kaksi, täällä on itse asiassa aika monta tehtävää. Täällä on vissiin vaan kaksi tehtävää meille, joten tehän, se on tää ykköstehtävä, saatiin siitä 300 euroa. Mikä tää kakkostehtävä olisi muuten? Katsotaan. Ei tällä ole edes kakkostehtävää, tää on ihan huijari. Kolme tehtävää, ei kyllä ole kolme tehtävää, tää on ihan huijari tyyppi. Mut joo, mä en tiedä mitä mä voisin tehdä enää tässä episodissa, koska meidän story mode loppuu. Ensi episodin mä keksin jotain hienoa, mulla ei itse asiassa mietittynä mitä mä seuraavan episodin keksin. Mut joo, mä lopettelen varmaan tämän videon tähän, jos tykkäsit, painakaa tykkäysnappulaa ja tilatkaa kanavaa, painakaa sitä kelloa, et teille tulee ilmoitukset kun mä uppaan uuden videon. Ja näin, mä en tiedä nyt yhtään kuinka pitkä tää on, tässä saattoi olla todella lyhyt episodi, tai tää oli todella lyhyt episodi, joten joo, mennään sitten ensi videossa, se olisi moikka, moi, moro. We'll be right back.